Hei Sari, oletko valmis uuteen viikkoon? Hei Matti. Kyllä, kahvi auttaa aina maanantaina. Opetitko tänään taas 9. luokkaa? Kyllä, juuri nyt minulla on 9b matematiikkaa. Miten ryhmälläs menee matikassa? Monella on vaikeuksia prosenttilaskuissa. Prosenttilaskut voivat olla hankalia. Kyllä, yritän käyttää paljon esimerkkejä arjesta. Hyvä tapa. Käytätkö kauppaesimerkkejä? Kyllä, lapset ymmärtävät ne hyvin. Minun luokassani on taas yksi uusi ukrainalainen oppilas. Voi, miten hän pärjää suomeksi? Vielä vaikeaa, mutta hän on innokas oppimaan. Onko sinulla tapana antaa lisäaikaa kokeissa? Kyllä, varsinkin niille, joille suomi on uusi kieli. Hyvä kuulla. On tärkeää olla joustava. Pidätkö jo päättöviikkoa mielessäsi? Kyllä, ajattelin tehdä pienen ryhmätyön lopuksi. Kuulostaa hyvältä. Opiskelijat pitävät ryhmätyöstä. He oppivat yhdessä jakamaan ideoitaan. Tiesitkö, että suomalaiset ovat hyviä matematiikassa? Olen kuullut siitä. PISA-tuloksetkin kertovat sen. Niin, mutta motivaatio on tärkein. Ja joskus pelko matikasta on este oppimiselle. Yritän tehdä tunnit hauskemmiksi peleillä. Hauskat tehtävät auttavat kyllä paljon. Mistä saat inspiraatiota opetukseen? Usein kollegoilta, kuten sinulta. Kiitos. Itse katon joskus videoita Yle Areenasta. Hyvä idea. Täytyy kokeilla myös itse. Onko sinulla tänään pitkä päivä? On 2 tuntia vielä jäljellä. Tsemppiä loppupäivää, Sari. Kiitos, Matti. Samoin sinulle. Tervetuloa puutarhaani, Anna. Tässä on minun kasvimaani. Kiitos, Mikko. Onpa hienon näköistä täällä. Tänä vuonna olen kasvattanut tomaattia ja porkkanaa. Tomaatit näyttävät todella punaisilta ja mehukkailta. Kyllä, ne kypsyivät juuri viime viikolla. Saatko paljon satoa omasta maasta? Joo, yllättävän paljon. Myös porkkanat ovat isoja. Wow. Oletko kokeillut kasvattaa yrttejä myös? Kyllä, tässä kasvaa persiliaa ja basilikaa. Rakastan tuoretta basilikaa pastassa. Onko vaikea hoitaa näin monta kasvia? Ei se vaikeaa ole, mutta vaatii aikaa ja vettä. Miten kastelu toimii täällä pihassa? Minulla on kastelukannu ja pieni letku. Kastele yleensä aamulla ennen töitä. Se vaikuttaa lepposalta tavalta aloittaa aamu. Se on. Puutarhahoito on minulle rentouttavaa. Oletko aina ollut kiinnostunut puutarhassa työskentelystä? Aloitin pandemian aikaa. Silloin oli aikaa kokeilla. Moni suomalainen keksi silloin uusia harrastuksia. Niin. Täällä on muuten myös mansikoita. Voi, mansikat ovat herkullisia Suomen kesällä. Oletko maistanut omia mansikoita suoraan maasta? En vielä ikinä. Saanko maistaa yhden? Totta kai. Tässä. Kokeile tämä pieni mansikka.
Se on makea ja pehmeä. Kesällä oma puutarha antaa parhaat maut. Näytät hoitaneen kaiken todella hyvin. Kiitos. Yritän pitää maaperän ravinteikkaana. Oletko kokeillut kompostointia täällä? Kyllä. Kompostoin ruokajätteet ja kasvien lehdet. Olet tosi ekologinen. Opin tästä paljon uutta. Kiva kuulla. Voit tulla uudestaan, jos haluat autella. Hyvää iltaa. Voinko auttaa teitä jotenkin? Hei, hyvää iltaa. Olen Anna, tässä talossa asuva. Mukava tavata, Anna. Oletko palaamassa kotiin nyt? Kyllä, tulin juuri työstä. On myöhä jo. Yövuorot voivat tuntua pitkiltä. Ole Jari. Hauska tutustua, Jari. Työskenteletkö täällä joka yö? Työskentelen melkein joka yö. Yövahti voi olla rauhallista. Onko täällä usein rauhallista iltaisin? Useimmiten kyllä. Vain satunnaisia ääniä kadulta. Kiva kuulla. Helsinki on yleensä myös turvallinen paikka. Kyllä, Suomessa yölläkin on usein turvallista liikkua. Se lohduttaa, kun kuljen kotiin myöhää. On hyvä, että portilla on valot ja valvonta. Niinpä. Onko sillä monta kameraa tarkkailtavana? Meillä on 4 kameraa rakennuksen ympärillä. Näetkö myös rappukäytävän sisälle? Kyllä, ovikamerasta näen sisäänkäynnin. Onko sinulla ollut koskaan ongelmatilanteita? Välillä joku humalainen yrittää tulla sisälle, mutta harvoin. Hyvä tietää, että vahdit täällä. Tunnen oloni turvalliseksi. Se on tärkeintä. Lapset ja vanhukset arvostavat rauhaa. Kuinka pitkät ovat työvuorosi? Yleensä olen täällä kello 21-7, 10 tuntia. Onko sulla aikaa lukea tai katsella uutisia? Jos on hiljasta, voi lukea kirjaa tai sanomalehteä. Minäkin luen mielelläni kirjoja iltaisin. Mikä on suosikkikirjasi? Minä pidän dekkareista. Pidän eniten Tarja Tuomisen romaaneista. Oletko huomannut, että suomalaiset lukevat paljon? Tietysti. Kirjastot ovat täällä tärkeitä paikkoja. Oodi-kirjasto keskustelussa on todella upea. Käyn siellä usein viikonloppuisin. Se on valoisa ja rauhallinen. Mukava kuulla. Toivotan sinulle rauhallista yötä, Anna. Kiitos paljon, Jari. Samoin sinulle. Hyvää yötä. Minna. Joskus on hauska muistella lapsuutta. Niin on. Mitä uskoit lapsena, Jari? Luulin, että kuu seuraa minua aina kotiin. Moi, minäkin ajattelin joskus niin. Ajattelin myös, että jos nielee siemenen, siitä kasvaa puu vatsaan. Kuulin sama joskus äidiltäni. Pelästyitkö sitä ajatusta? Kyllä. Oli ihan paniikissa, jos sai omenan siemenen. Minä pelkäsin, että Peikko asuu sängyn alla. Katsoin aina sängyn alle ennen nukkumaan menoa. Meillä oli kotona satu peikosta ja kanelista. Klassinen tarina. Suomalaiset sadut ovat ihania. Oletko koskaan uskonut joulupukkiin Rovaniemellä? Kyllä. Kävimme kerran joulupukin Pajakylässä.
Minulla oli tapana kirjoittaa kirje joulupukille joka vuosi. Luulin, että tontut oikeasti lukivat ne kaikki. Vieläkin Rovaniemellä käy tuhansia kirjeitä vuosittain. Lapsena kuvittelin, että talvella järvi nukkuu. Hassua. Minä ajattelin, että jäällä asuu vesihiisi. Tiesitkö, että Suomessa on tuhansia järviä? Tiedän. Suomi on tuhansien järvien maa. Luulin myös, että sateenkaaren päästä löytyy aarre. Minä ja veljeni juoksimme sateenkaarta kohti monta kertaa. Ei tainnut löytyä kulta-aarretta. Ei, mutta hauskaa oli juosta pellolla. Lapsena maailma tuntui täynnä mahdollisuuksia. Niin, pieni mielikuvitus tekee elämästä kiehtovaa. Oletko kertonut tyttärellesi omista uskomuksistasi? Olen, ja hänellä on omat hassut uskomuksensa. Kiva kuulla. Mitä hän uskoo tällä hetkellä? Hän luulee, että keijut asuvat puiden juurissa. Se on ihana ajatus. Ehkä keijut oikeasti piileskelevät. Ehkä seuraavana juhannuksena näemme keijun. Toivotaan niin. Lapsen mieli on arvokas asia. Hei, onpa kaunis päivä tänään. Hei, kyllä. On tosi mukava sää ulkona. Huomasin, että kävelytät kissaa hihnassa. Joo, tää on Lilli. Hän tykkää ulkoilla. En ole nähnyt usein kissaa hihnassa puistossa. Ei se ole vielä kovin yleistä Suomessa. Kävelettekö usein täällä yhdessä? Kyllä, melkein joka päivä, jos ei sada. Lilli näyttää rauhalliselta. Ei pelkää ulkona. Alussa hän oli vähän arka, mutta nyt pitää ulkoilusta. Miten opetit kissan kulkemaan hihnassa? Aloitin sisällä ja sitten pienillä matkoilla pihalla. Palkitsin häntä herkuilla, aina kun meni hyvin. Kuulostaa kärsivälliseltä työltä. Kyllä, mutta nyt Lilli on tosi rohkea. Minulla on koira, mutta hän ei tule usein puistoon. Minkä rotuinen koira sinulla on? Se on Suomen pystykorva. Tosi energinen. Oi, sellainen koira tarvitsee paljon liikuntaa. Kyllä, ja joskus haukkuu paljon linnuille. Lilli ei pidä linnuista. Hän katsoo vaan kaukaa. Oletko kuullut, että kissojen ulkoilutus lisääntyy Helsingissä? Olen lukenut siitä. Moni haluaa, että kissa saa liikuntaa. Ja ulkoilu voi tehdä kissat iloisemmiksi. Totta. Lisäksi Lilli saa tutkia uusia hajuja. Onko sulla muita lemmikkejä? Ei, Lilli on ainoa. Hän on vähän mustasukkane. Ymmärrän. Monet kissat haluavat paljon huomiota. Niinpä. Mutta hän on myös hyvä ystävä. Hauska tavata sekä sinut että Lillin tänään. Kiitos. Oli kiva jutella. Mukavaa päivänjatkoa. Samoin sinulle ja Lillille. Hei hei. Onpa hyvä sää tänään. Aurinko paistaa lämpimästi. Niin on. Tällä nurmella on mukava istua. Otin meille mansikoita ja leipää mukaan. Nam, rakastan mansikoita. Onko myös juustoa? Kyllä, laitoin hieman emmentaalijuustoa koriin.
Hyvä juttu. Otinko servietit mukaan? Otin ne. Tässä sinulle servietti. Kiitos. Tässä on myös kivennäisvettä juotavaksi. Vesi maistuu hyvältä, kun on lämmin päivä. Kato, tuolla lentää pieni perhonen. Se on kaunis. Näin täällä joskus myös jäniksen. Täällä puistossa on paljon eläimiä ja lintuja. Kesällä Suomi on täynnä vihreää ja kukkia. Pidätkö enemmän keväästä vai kesästä? Pidän kesästä, kun voi olla ulkona pitkää. Niin minäkin. Ihanaa, kun pääsee piknikille. Suomalaiset rakastavat luontoa ja ulkoilua. Kyllä. Täällä on paljon kauniita metsiä ja järviä. Grillaisimme makkaraa, jos olisi lupa täällä. Se olisi hauskaa. Ehkä ensi viikonloppuna mökillä. Hyvä idea. Siellä voi myös kalastaa ja uida. Minulla on uusi romaani mukana. Voimme lukea yhdessä. Se kertoo Helsingistä ja kesäilloista. Helsinki on kaunis kesällä. Aurinko ei koskaan laske aikaisin. Yötön yö on erityinen. Rakasta valoisia öitä. Pitäisikö ottaa lisää juustoa? Kyllä, kiitos. Ja otan yhden mansikan myös. Tässä. Ole hyvä. Mansikat ovat parhaimmillaan nyt. Kotimaiset mansikat ovat tosi makeita. Tässä piknikissä on kaikki, mitä tarvitsemme. Kyllä. Ja parhainta on seura. Kiitos tästä hetkestä. Hei Maria. Tervetuloa kouluumme. Hei, kiitos paljon opettaja. Miten ensimmäinen viikkosi on mennyt? Ihan hyvin, kiitos kysymästä. Aluksi kaikki oli vähän uutta. Ymmärrän. Oletko löytänyt uusia ystäviä? Joo, tutustuin Anneliin ja Pekkaan. Se on hienoa. He ovat mukavia oppilaita. Kyllä, he ovat auttaneet minua paljon. Onko suomen kieli ollut vaikeaa? Aluksi kyllä, mutta joka päivä opin lisää. Harjoitteletko suomea kotona myös? Kyllä, katon suomalaisia ohjelmia telkkarista. Hyvä idea. Oletko kokeillut Ylen uutiset selkosuomeksi? En vielä, mutta aion kokeilla. Se auttaa paljon sanaston kanssa. Kiitos vinkistä. Ruoka täällä on myös erilainen. Pidätkö suomalaisesta ruuasta? Kyllä, erityisesti lohikeitto on hyvää. Se on perinteinen ruoka Suomessa. Syödäänkö sitä usein täällä? Kyllä, varsinkin talvella lämpimästi. Koulussa on muuten hyvä ilmapiiri. Se on meille tärkeää. Kaikki saavat olla omia itsejään. Opettajat ovat ystävällisiä ja auttavat aina. Hyvä kuulla. Tarvitsetko apua läksyissäsi? Joskus tarvitsen apua kieliopissa. Voimme sopia tukitunnin ensi viikolle. Kiitos. Haluaisin parantaa puhumistani. Voimme harjoitella keskustelua yhdessä. Olis mukavaa. Se auttaa varmasti paljon. Täällä oppilaat usein lukevat yhdessä kirjastossa. Voin kokeilla mennä mukaan ensi kerralla. Tervetuloa. Mukavaa, että viihdyt täällä.
Huomenta. Milloin bussi lähtee? Huomenta. Bussi lähtee 5 minuutin kuluttua. Kiitos. Onko sinulla kiire tänään? Ei oo. Mukava aamu, joten voin jutella hetken. Kiva kuulla. Onko tää uusi reitti? Ei, tää linja on kulkenut jo monta vuotta. Missä pysähdymme seuraavaksi? Seuraava pysäkki on Keskustori. Aivan. Minun pitää jäädä pois sieltä. Hyvä. Ilmoitan, kun ollaan perillä. Työskenteletkö usein aamuvuorossa? Kyllä, pidän aamuvuorosta. Vähemmän ruuhkaa. Aamulla on todella rauhallista kadulla. Niinpä. Silloin voi nauttia maisemista. Pidätkö työstäs bussikuskina? Kyllä. Tapaa joka päivä uusia ihmisiä. Se kuulostaa mukavalta. Oletko ajanut kauan? Olen ollut kuskina jo 10 vuotta. Mikä on paras asia työssäsi? Pidän siitä, kun saan auttaa ihmisiä. Tiedätkö monta reittiä ulkoa? Tunnen melkein kaikki Tampereen linjat ulkoa. Wow. Onko vaikea oppia kaikki reitit? Ei se vaikeaa ole, kun ajaa joka päivä. Bussit Suomessa on aina täsmällisiä. Totta, meillä on tarkat aikataulut. Suomalaiset arvostavat täsmällisyyttä paljon. Kyllä. Ja talvella pitää olla erityisen tarkka. Talvella bussit voivat myöhästyä lumen takia. Niin, mutta yritämme pysyä aikataulussa. Onks bussissa tänään paljon matkustajia? Ei vielä. Useimmat tulevat koulun alkaessa. Opiskelijat käyttävät paljon bussia. Kyllä, opiskelijoille on oma kuukausikortti. Se helpottaa matkustamista varmasti paljon. Niin tekee. Nyt on aika lähteä. Tervetuloa kyytiin. Moikka, Anna. Mitä kuuluu? Hei Jari, ihan hyvää kiitos. Entä sinulle? Hyvin menee. Ajattelin tänään puhua ammateista. Kiva aihe. Mitkä ammatit ovat mielestäsi raskaimpia? Mielestäni roskakuskina työskenteleminen on aika rankkaa. Siinä on paljon likasta työtä ja aikaiset aamut. Totta. Myös sairaanhoitajan työ on usein vaativaa. He auttavat muita, mutta eivät aina saa kiitosta. Niin, hoitajat tekevät tärkeää työtä. Ansaitsisivat enemmän. Oletko huomannut, että Suomessa jäteauton kuljettajia arvostetaan? Kyllä, he pitävät meidän kaupungit puhtaina. Entäpä sitten ne kuuleimmat ammatit? Varmaan pilotin tai muusikon työ. Ne näyttävät hienoilta. Lentäminen ympäri maailmaa kuulostaa mahtavalta. Muusikon elämä on varmaan mielenkiintoista, mutta ei helppoa. Tunnetko ketään, joka tekee coolia työtä? Serkkuni on pelisuunnittelija Helsingissä. Hän tekee videopelejä. Se kuulostaa tosi hauskalta. Vau. Suomessa peliala kasvaa paljon, eikö? No kyllä, Supercell ja Rovio ovat maailmankuuluja yhtiöitä. Angry Birds on Rovion peli, tiedän sen. Niin, mutta kaiken työn taustalla on paljon ahkeruutta. Onko olemassa täysin kiitollista?
tai raskasta työtä. Ehkä kaikki ammatit ovat tärkeitä. Omalla tavallaan. Se on totta. En voisi olla ilman opettajia tai siivoojia. Opettajat opettavat elämäntaitoja. Ja siivoojat takaavat, että kahvilassa on mukavaa olla. Muistatko koulun jälkeen, kuka siivos käytäviä? Kyllä, joskus moikkasin siivoojaa. Hän oli aina ystävällinen. Haluaisitko itse kokeilla jotain uutta työtä joskus? Ehkä joskus haluaisin kokeilla leipomon myyjänä olemista. Paistetuilla pullilla on aina iloinen tuoksu. Hyvä idea. Leipurina ihmiset varmasti ilahtuvat sinusta. Ammateissa tärkeintä taitaa olla oma asenne. Hei, olen Markus, Elisan teknikko. Voimmeko jutella hetki? Hei Markus. Totta kai. Miten voin auttaa? Oletteko kuulleet kuidusta? Se on nopeampi kuin ADSL. Olen kuullut, mutta en tiedä siitä paljon. Kuitu tarkoittaa nopeampaa ja vakaampaa nettiä kotiin. Miten se eroaa meidän nykyisestä ADSL:stä? ADSL käyttää kuparikaapelia. Kuitu käyttää valokuitua. Valokuitu mahdollistaa esimerkiksi HD-elokuvat ilman pätkimistä. Kuulostaa hyvältä. Onko se kallista? Ei välttämättä. Usein hinta pysyy lähes samana kuin ADSL. Kuinka nopeasti kuidun saa asennettua? Jos päätätte nyt, asennus voidaan tehdä ensi viikolla. Tarvitsenko uuden modeemin? Kyllä, toimme mukanamme uuden kuidun modeemin. Voinko käyttää nettiä heti asennuksen jälkeen? Kyllä, yhteys on valmis käyttöön saman päivän aikana. Mitä hyötyä kuidusta on TV:n katselussa? Kuvasta tulee terävämpi ja ohjelmat latautuvat nopeammin. Voiko koko perhe käyttää nettiä samaan aikaan? Totta kai. Kaikki voivat katsoa videoita ilman hidastelua. Kuinka pitkään asentaminen kestää? Normaalisti 1-2 tuntia. Meillä on nopea työryhmä. Onko kuidun suosio kasvanut Suomessa? Kyllä. Tänä vuonna yli 1 miljoona kotia on siirtynyt kuituun. En tiennyt, että niin monet suomalaiset käyttävät kuitua. Suomessa on maailman nopeimpia internetyhteyksiä. Onko asennus työläs? Joudutaanko seiniä poraamaan? Perusasennus onnistuu ilman suuria muutostöitä. Kuulostaa helpolta. Minua vähän jännittää uudet laitteet. Ei hätää. Opastan teitä laitteiden käytössä asennuksen jälkeen. Kiitos, Markus. Oletteko kauan tehnyt tätä työtä? Olen ollut Elisan palveluksessa 5 vuotta. Tässä työssä näkee monia koteja ja oppii uutta joka päivä. Ehkä nyt on oikea hetki vaihtaa kuituun. Ehdottomasti. Halutessanne voimme sopia ajan heti. Kiitos tiedoista, Markus. Mietin vielä hetken.